olisi ollut uimavehkeet mukana, niin olisi voinut pulahtaa uimaan. Niin, kastautua pääsee kyllä, ei siinä tarvitse tehdä edes kastautumassa. Olisi saatu sitten sen kastautumisen. Välillä hyvä nähdä pyöräilijänkin kannalta. Mukavampi nää on pyöräilyssä kuin autoratissa nää. Niin. Mun mielestä nää on paljon mukavampia nää reitit pyörällä kuin autoratista. Ja täällä on satanutkin justiin vettä, kun näkee, että nää on ihan märkiä nää paikat.